Eräänä tukahduttavan kuumana kesäpäivänä olin lavastanut etupihalle seuraavaan lastenohjelmamme tarvittavan rekvisiitan. Panion kanssa olimme suunnitelleet kuvausjärjestystä. Panjo pohti moneen kertaan, että pitäisikö sen tulla tuolta tähän vai täältä tuohon, vai pitäisikö sen ehkä hiipiä. Täällä on kyllä ilmassa jotakin kummaa. Panjo vaikutti jotenkin hermostuneelta. Näin käsitä. Tuntui siltä, että se ei ollenkaan keskittynyt kuvauksiin. Mä oon varma, että joku kyttää täällä. Kuulin, että se vähän väliä jupisi jotain itsekseen. En mä voi erehtyä. Parasta piiloutua. Sitten me näimme sen kaikki yhtä aikaa. Sanoin mä, että joku kyttää. Pikkunen orava tiiraili meitä ruohikosta. Kohta se ryntäsi katsomaan puuhiamme ja vilisti ja säntäili sinne ja tänne hirveällä vauhdilla. Älä päästä sitä tänne. Onkohan se vaarallinen? Yritimme laittaa sitä oravaa välillä rauhoittumaan pieneen latoon. Luuleeko sä, että se pysyy tuolla ladossa? Mitä vielä? Se leikki kuin pieni kissanpentu. Kurkisteli kaikkea ja hyppäsi lopulta sieltä pois. Haluaiskohan se mun nimikirjoituksen? Kuule, jos sä puret mua, mä puren takas. Pani oli aluksi tosi epäluuloinen, mutta rauhoittui sitten. Annoimme sille oravalle nimeksi Osku. Ei kai se luule, että mä oon joku sukulainen. Osku ei osoittanut minkäänlaista pelkoa ketään kohtaan. Yritimme aloittaa sitten kuvaamista uudelleen, mutta Osku oli ihan mahdoton. Se halusi koko ajan olla mukana touhussa. Välillä se meinasi sotkeentua Panion ohjauslankoihin. Jouduin katkaisemaan Panion jalkanarunkin. Kun sä sotkeenut nyt näihin meidän lankoihin, eihän ne saa kuvattua. Kato, kun mun pitäisi saada kuvattua nyt tätä juttua. Niin. Sä oot koko aika tiellä tässä. Panjo se päätti lopulta kokeilla laulaa unilaulua. Se tepsi. Nuku, nurmi, lintu. Nuku, sua nukuttaa. Väsy, ku sua väsyttää. Tää on ihan simahtanut. Ei se näkään enää mitään. Päivänokosten jälkeen tarjosimme Oskulle pähkinöitä. Hirveä maiskutus kävi ja suu pielistä lensi pieniä pähkinänpaloja sen mutustelle saahneesti niitä. Tuliko maha täyteen? Tuolla olisi vettä, jos tekee mieli. Koska oli niin kuuma päivä, Osku päätti ottaa vielä toiset päiväunet. Se hakeutui varjoon karinollessa polvillaan kuvaustilanteessa. Siihen se käpertyi ja oli hetkessä unessa. Se oli tosi mukava kuvauspäivä.
Illalla vietimme yhdessä teehetkeä. Osku söi pähkinöitä vadilta. Yönsä se nukkui turvassa kissolta lintuhäkissämme. Seuraavana päivänä se hävisi omille teilleen. Kiitämme Oskuoravaa hyvästä yhteistyöstä.